Päivä, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tänään on 22. lokakuuta kello 12.29 ja tänään olisi A-Raitin päätösmiitti ja nyt olisi niinku tarkoitus lähteä sitten sinne vähän pyörimään. Ja voisin veikata, että tää on tämän kauden viimeinen miitti. Että tämän jälkeen ei taida olla enää kyllä missään minkäännäköisiä miittejä. Ja keli Turussa tällä hetkellä aika hyvä. Toivottavasti se on Helsingissäkin hyvä. Mopoja, mitä olisi tarkoitus nyt ottaa mukaan, niin Kawasaki ja PV. Täytyy tuohon PVC vaiheella vielä takapyörän akseli, koska se on hiton mutkalla ja se kampea joka suuntaan, niin jos sillä pystyisi vähän heittää tai stuntin tynkää siellä. Mä ajattelin, että jos tuohon Kawasakiin saisi köyteltyä jonkunnäköiset valot kiinni, niin sillä voisi mahdollisesti ehkä jotain siirtymiä sitten siellä suoritella. Miitti alkaa 16.00 ja siihen nyt on vielä aika monta tuntia, mutta tässä kun näitä vehkeitä vähän ropailee, niin mä veikkaan, että se ottaa oman tovinsa ja matkaakin sinne tulee kuitenkin 2 tuntia, että ei tässä nyt välttämättä ihan liikaa sitä aikaa kuitenkaan ole, mutta pitäis keritä. Mutta lähdetään katsoa, mikä siellä on meininkiä. Toivottavasti siellä on paljon jengiä ja kova meininki. Kello on ollessa 15.38. Me aletaan pikkuhiljaa olemaan mestoilla. Huoltoukko on löytänyt tiensä tänne. Siinä on ensimmäinen mopopoika. Aletaan nyt tulla pelipaikalla. Ensimmäinen vehje on räjähtänyt jo siihen, niin sitä lykätään täällä. Mennään kauppaan. Jadottaa. Käydään hakemaan virvoitusjuomia aluksi kaupasta ja sen jälkeen aletaan askertelemaan mopomiittiä. Joo, nyt lähdetään eteenpäin. Mä en pysy lehtoon mukaan, mä eksyn. Kokeile pysyä.
peliin. Oh.
Ja minuutin no-handeri. Aika lailla minuutin. Nois. Suorasti tulee tippon ja lyhyen tuon, niin ei muuta kuin käyntiin vähän isommalle vaan. Ja se, se on niin tasainen ja vääntää niin hyvin, niin se on vankila helvetisti helppo. Se on niin saatana, nyt kun se ei toimikaan vielä, vaan se käy niinku vielä normaalia enemmän päin persettä. Se tarvitsee tunnetta kyllä aika paljon. Lähdetään vittuun täällä. Selvä. Täällä on tosi paljon porukkaa. Äiti, mä haluun kotiin. Joo, ei lisättävää, vaikka sama. Joo. Muuten hyvä, mutta nuo äänet menee eri kameraan. Ei voi olla, en usko. Ihan propagandaa on. Varmasti siellä on ainakin 12 jätkää on tuolla mun selän takana. Ainakin 12. Mä en kuule yhtään mitään, mutta ihan samaa mieltä kaikesta mitä sanottiin. Täällä vielä.
paikka. Mä meinasit liittää sun kotari mun husseen. Tosi kaunis liikapuolella. Olemme lähdössä syömään. Mulla on nälkää. Vähän tällä niinku etupeltoon, että jos saadaan joskus ruokaa. Olemme saapumaan Mac Rolandsilla. Pakollinen miitti Mac Rolands. Miitti mäkkärit ihuu. Mitäs syöt? En voi vielä kertoa. Olemme saapuneet Mac Rolandsiin. Menossa mukana Jereju, Miika My, Huoltoukka Tomppa ja Möls Mo. Mo. Tilanne huudettu. Se oli stunt. Tuli paha! Paukutaanko ruisku? Selvästi joku kerennyt ottaa pienen miittimurin.
tuo rakkaus. Penkki on paskana. Tarkoittaa, no niin, Jere, väistää. Tää on kulunut. Tossa on naarmuja. Kahvat on poikki. Tossakin on naarmuja. Niin on naarmuja. Mistä on panettu? Semmonen vaikutus, että tässä on. Passi kulma kerta. Mut voit sä tulla nyt kertoa, mitä mun pyörässä on paskaa? Ei. Kuvattiin kokonainen oma jaksonsa. Eikö niin, tästä kuvattiin jakso. Tästä kuvattiin jakso. Mut ei, suun. Mut ei. Se ei ollut mitään. Se oli paskaa. Joo. Se oli. Kyllä me tässä niinku, kyllä me Jeren kanssa päätettiin, että kyllä me nyt lähdetään kotiin tästä. Ei tästä pitää enää tuu, niin kyllä me lähdetään nyt kotiin tästä Jeren kanssa. Toi ei sit tuu siihen videoon. Ei vittu. Thank you.
oli siinä. Miltä näytti? No mä ton aika monta kertaa nähnytkin, että jos vaikka heität voltin tai jotain. Niin tietysti. Kyllä mä tein siellä pyöritän paremmin. Nyt on spotti auki, saa suorittaa. Mä en kestä, kun tulee kateelliseksi. Niin joo. Sirkleveeliä. Huhhuh, vittu. Ei kyllä tulla. Mä koen tässä sun mopoa. Vähän klesa ajaa joka suuntaan se vei, mutta sitä täytyy vielä tunteella. Jere ekaa kertaa peilä. Mä en osaa ajaa. Nyt mä kyytiin lähdetään tiedustelemaan. Joku mä ajattelin, kun sä oot palaa meistä. Ei tässä tule voi helvettiä. Mun nimi on Kona ja mä tykkään moottorikäyttöistä kulkuneuvoista. KPL kyypele. Jumalautaa. Napatkaa se! Napatkaa se kiinni! Hyvä jätkä! Gangsteri asialla. Pois. Häkkiä pois, niin kun ne poliisit löi oikeesti meidät sivuja. No aika kauan oli kyllä meininki. Kato, siellä on lähti jo sinistä. Siellä on. Oikein iso herra poliisi. Ja tää tilanne vaikuttaa nyt todella huonolta, kun noi kyypelit on vähän niinku tässä letkessä mukana. Olemme saapuneet seuraavalle suoralle Fiat Cops. Onko tää se seuraava suora?
vähän vilauttanut. Lähti karkuun. Se on kuseessa nyt niitten palojen kanssa. Nice. Joo, uusi suora. Kyybelit on siellä heti kyttäämässä. Tällä suoralla ei tapahtunut yhtään mitään. Kyybelit oli koko ajan kyttäämässä. Nyt sitten vielä tähän päivän päätteeksi niin Tattis PT2. Ja kellon ollessa 23.46. Ramaseeko? Vähän. Vielä vähän alkoi kumi palaa, mutta kyllä me tultiin siihen tulokseen, että me lähdetään menee. Kotia. Heille riitti. Nyt alkaisi A-Raitin päätösmiitti olla taputeltuna. Ja miitti oli semmonen medium plussa. Jengiä oli ihan hyvin, meininkiä oli ihan hyvin. Se meininki oli semmoista hallittua meininkiä, että se ei muodostunut missään vaiheessa semmoiseksi älyttömäksi kaaukseksi. Siitä plussaa. Virkavalan kanssa meni yllättävän hyvin, että ne tuli vasta sitten tossa jossain 11 jälkeen sinne. Ja sen jälkeen ne seurasi sitten vielä sille yhdelle suoralle, missä ei tapahtunut mitään. Ja sen jälkeen oli sitten Tattis PT2, mutta sinne ei sitten oikein älyttömästi enää jengiä tullut. Ja mikin lähdettiin siitä sitten aika äkkiä menee. Että se ehkä vähän loppu kesken toi miitti, mutta kyllä siellä silti oli ihan hyvä meininki. Ja no letkaajat oli vähän semmoisia terveisiä perseitä tällä turistin näkökulmasta, joka ei ollut mitään hajua mihinkä mennä. Ja sitten kun se ei oikein mennyt pysyä kasassa se letka, että kaikki meni vähän mitenkä sattuu siellä, niin se oli vähän nihkeä homma. Niin mä en sitten tuossa loppuvaiheessa oikein enää ajellut noita siirtymiä, kun ei ollut mitään hajua, että miten pysyy siinä hommassa mukana. Niin se oli helpompi autolla suorittaa ne. Siinä ensimmäisellä suoralla heti palo yksi manki. Se jäi nyt sitten kysymysmerkiksi, että mistä se johtui, mutta niin siinä nyt sitten kävi, mutta se tilanne saatiin haltuun. Ja muita konerikkoja kautta moporäjähyksiä mä en ainakaan nähnyt. Muutama takaklemmi nyt meni, mutta se nyt kuuluu asiaan. Alkaisikohan tää setti olen sitten tältä erää tässä. Tää taisi tosiaan olla tämän kauden viimeinen miitti ja katsotaan sitten ensi kesänä uudestaan, että mihinkä miitteihin sitä kerkee. Voitte heittää kommenttia, että mihinkä miitteihin pitäisi tulla ensi kesänä ja heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta ja tästä miitistä. Ja tilakkaa tää meikäläisen YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja kyllä, näihin kuvia ja tunnelmiin. Kiitos, hei! So let it rain on